Ja Jenna Viitanen puhkoo jälleen kakkospuolta ja siirtyy lyönneillään kakkoselle. Ja Julia Mylly lyönneillään ykköselle. Aura Lehtisen koukku puree. Näin on syntynyt ajolähtö. Anna Utunen lyö. Jenna Viitanen tuo kavennuksen 3-5. Ja nyt Julia Mylly tuo kavennuksen 4-5. Anni Norkio vapaalla ykköselle, häntä saattelemaan 7 Anette Koskinen ja samalla Anni Norkio Harhaeito Turvi on jo kakkosella. Anni Norkiosta ensimmäinen palo kotipesään, ajolähtö kuitenkin jatkuu. Näin syntyy kolmas palo. Toinen jakso on päättynyt. Sen vei Veda tiukasti 4-5. Syntyy ykköspesältä. Jenna Viitanen ykköselle, häntä saattelemaan 2 kolmas palo. Näin on Kankaanpään mailla myös oman sisävuoronsa käytetty. Ja Henna Suominen viimeinen lyönti jää laittomaksi. Ei tuota tuosta. Ja kolmannen kerran Noora Viitasalon käteen. Näin. Tulosta ei synny myöskään kolmannella parilla. Iivi Sillanpää. Hän on Kankaanpään mailan ulkokenttää pitänyt vuoden varmasti. Veda ei saavuttanut yhtään juoksua. Ja Kankaanpään mailan ensimmäinen pari ei tuota tulosta. Julia Mylly tuo tämän ottelun päätökseen. Kankaanpään maila on voittanut tämän thrillerin 2-1. Onnea Kankaanpään mailalle, joka kohtaa noususta ykköspesikseen todennäköisesti Roihun Helsingistä. Loistava taistelu. Otetaan vielä viimeistä kovasti tänään.
Ei, onneksi olkoon.